Ja Maija, mennään vähän uuden tyyppiseen hevosharrastukseen. Kyllä. 80-luvulla Yhdysvalloissa syntyneet My Little Pony -lelu- ja animaatioponit ovat houkutelleet ympärilleen aivan uudenlaisen fanilauman. Uskokaa tai älkää, ponit hurmaavat myös aikuisia miehiä. Muovileluponit olivat 80-luvulla lasten parissa suuri hitti. Ponit ovat tehneet nyt uuden tulemisensa Friendship is Magic eli ystävyyden taikaa piirrossarjan myötä. Myös Kristian ja Outi tykästyivät sarjaan heti alkumetreillä. TV ja netti suoltaa nykyään niin paljon sitä kaikkea väkivaltaroskaa ja tätä vihapuhetta sun muuta, niin on kiva, kun on tämmönen värikäs, kiva sarja, mikä ystävyyteen ja hyviin arvoihin keskittyy. Se on niin elämänhalunna ja semmoinen. Tämähän alkoi tuolla internetin anonyymeillä foorumeilla, missä on käyttäjäkunta hyvin miesvaltaista. Joo, mutta lelujen keräämisessä en ole vähemmistö. Sä kuulut kohderyhmään, sytyttikö? Ja teki hirveästi mieleen alkaa hirnua. No ole hyvä. Ehkä joskus toista sitten. Tässä uutiset ja hevoset ja kohta sää ja urheilua. Näkemiin. Näkemiin.